9-vuotias. Hänkin joutui jättämään kilpavoimistelun valittua taitoluistelun omaksi kilpalajikseen. Myöskään piirustuskerhoon ei haaveileva Essi enää luistellut treeniltä ennen. Ei ihme, että Essi haaveilee. Nyt näemme Essin tulevan kauden kilpailuohjelman ja nyt pääsemme katsomaan, miten unelmointi, jota äsken näimme, on vaikuttanut Essin harjoitteluun. Ole hyvä. Kerrotaan Essin edelleen unenvoiman, jos kuitenkin taitoluistelu ei olisi vain rankkaa harjoittelua ja luopumista asioista ja muista harrastuksista, jotka ovat tuoneet iloa ja riemua enemmän taitoluistelun ohella.